Kiitos. Eli tosissaan on Emma Saure ja psykologi ja myös toinen maisteritutkinto neurotieteestä. Ja tällä hetkellä teen väitöskirjaa laihuushäiriön ja autismin kirjon yhtäläisyyksistä. Ja tänään kerron aluksi vähän ihan yleistä autismikirjosta ja syömisongelmista, vähän autismin kirjon liittyvien syömisongelmien taustasyistä ja sitten valikoivasta syömisestä, joka on se tavallisin ehkä haaste, niin erikseen. Sitten sen jälkeen laihuushäiriöstä ja ARFIDista, joka ei Suomessa ole virallinen diagnoosi, mutta jonka DSM-5-diagnoosijärjestelmä, jota käytetään USA:ssa ja tutkimusmaailmassa paljon, niin tuntee. Eli ARFID tulee sanoista avoidant restrictive food intake disorder. Ja sitten ihan lyhyesti muista syömishäiriöistä, jos ehditään, ja sitten yhteenveto. Eli tosissaan autismikirjohan liittyy ihan tosi monenlaisia syömisongelmia, joista tavallisimpia on nämä valikoiva syöminen ja jollain tavalla rajoittunut ruokavalio. Sitten voi olla liian vähäistä tai liiallista syömistä, jotka voi joko sitten johtaa niin kuin erilaisiin syömishäiriöihinkin pahimmillaan, tai sitten olla vaan semmoisia ehkä arkea jollain tavalla haittaavia. Sitten on hirveän tavallista, että on syömiseen liittyviä erilaisia rutiineja, tarkkoja aikatauluja tai tarkkoja, miten ruoka pitää asetella tai syödä missä järjestyksessä tai minkälaiseen kellon aikaan. Sitten voi olla tietenkin näitä liiallista veden juomista tai syötäväksi kelpaamattomien asioiden syömistä, mihin en tänään tässä en enempää syvenny, mutta mainitsen tässä kuitenkin nämä myös. Eli tosissaan, kuten eilenkin jo puhuttiin vähän sen, Pekka Tani taisi mainita siitä, että ylipäätään tutkimusta on selvästi enemmän tehty lapsilla ja nuorilla kuin aikuisilla, niin ihan samanlainen tilanne on näissä syömishaasteissa, että tutkimusta on ihan hirveästi tehty kyllä lapsilla, mutta aikuisilla on todella vähän tehty tutkimusta. Mutta tosissaan se, mitä on havaittu, että niitä lapsuudessa niitä syömisongelmia on todella monilla, noin 70%. Ja sitten nämä syömisongelmat, mitkä on siellä lapsuudessa alkanut, niin usein jatkuu sinne nuoruuteen ja aikuisuuteen asti. Ja jotenkin historiallisesti on jopa ajateltu, että tämä syömishaasteet voisi olla yksi diagnoosikriteeri, koska ne on niin tyypillinen autismikirjoon liittyvä. Ja näiden syömisongelmien tausta autismin kirjossa on todella monitekijäinen, ja siihen vaikuttaa autismikirjon ihan nämä ydinoireet, mistä sitten seuraavaksi tosissaan kerron enemmän. Ja tavallisimmat tai vaihtoehtoisesti ehkä myös eniten tutkituimmat, voisi olla mahdollista, että myös muita syömishaasteita on myös paljon, mutta niitä ei välttämättä ole niin paljon tutkittu, niin ovat autismin kirjolla nämä laihuushäiriö tai ARFID, minkä äsken sitten mainitsinkin. Eli autismikirjon ydinoireista ihan tämän sosiaalisen vuorovaikutuksen ja kommunikaation haasteet liittyy ihan keskeisesti syömishaasteisiin, että syömistilanteethan on hirveän sosiaalisesti tavallaan rutinoituneita ja sisältää paljon semmoisia sekä ääneen sanottuja että ääneen lausumattomia sosiaalisia sääntöjä, mitkä sitten tuottaa siihen syömistilanteen sellaisen lisäkuormituksen autismikirjon henkilöille. Ja tämä voi sitten johtaa siihen, että muiden kanssa syöminen voi tuntua epämukavalta ja haastavalta ja hankalalta. Ja voidaan sitten preferoida sitä, että mieluummin söisi yksin, mikä taas sitten voi itsekin sosiaalisesti eristää sitten siitä muusta sosiaalisesta kontekstista. Ja just esimerkiksi koulussa tai työpaikkaruokalassa tai opiskeluruokalassa syöminen voi olla niin hankalaa, että sieltä voi vaikka jäädä kokonaan pois, mikä sitten erottaa siitä muusta yhteisöstä ja tuottaa siihen haastetta. Sitten on nämä rajoittuneet toistavat käyttäytymiset ja kiinnostuksen kohteet. Eli nämä voi johtaa siihen, just siihen valikoivaan syömiseen sitä kautta, että ei halua kokeilla uusia ruokia, vaan pitäytyy just niissä tietyissä samoissa ruuissa, mitä eilen sivuttiinkin siinä toisen iltapäivän esityksessä. Myös oli siitä lainauksia siitä Paula Tillin kirjasta, niin siinäkin kuvattiin hyvin sitä, että miten hän söi vain yksittäisiä samoja ruokia viikosta ja kuukaudesta ja vuodesta toiseen. Ja sitten just tämäkin voi ymmärrettävästi tuottaa se, että voi tavallaan olla ihan ok siinä arjessa toimia hyvin, mutta sitten se voi tuottaa haasteita sitten semmoisia, jos pitäisi just toimia jossain sosiaalisessa kontekstissa tai mennä vaikka matkalle tai muuttaa sitä omaa toimintaansa. Sitten voi olla näitä rutiineja ja sääntöjä ruokailutilanteessa, että ruoka pitää olla jollain tietyllä tavalla aseteltu tarjolle tietynlaisilta astioilta. Tyypillistä on se, että ruuat ei saa esimerkiksi lautasella koskea toisiaan, tai ne ei saa olla sekaisin, ei saa olla vaikka jotain risottoa, missä on sekaisin asioita, niin ei voi pysty syömään. Voi myös olla just vaatimuksia, että ne on joku tietty kauppa, tietty ruoan merkki, ei vaikka kelpaa Rainbow-hiutaleet, vaan niin ne pitää olla elovenakaurahiutaleita tai tämän tyyppistä, mikä sitten voi asettaa haasteita sinne arkeen myös. Sitten voi myös olla niin, että
takertuu yksittäisiin ruokiin liittyviin numeroihin, eli esimerkiksi näihin kalorimääriin tai painoindeksilukemiin tai joihinkin tiettyihin ravintoarvoihin muihin, mitkä ruuassa on. Ja tämän tyyppinen haaste voi sitten altistaa sille, että kehittyy sitten se kliininen syömishäiriö ja siitä tulee niin hankalaa siitä syömisestä, että se ei enää tavallaan toimi siinä arjessa. Sitten on nämä aistitiedon prosessoinnin poikkeavuudet, mitkä on monilla hirveän keskeisesti siellä syömishaasteiden taustalla. Eli voi olla, että ruoan koostumuksen pitää olla just tietynlaista. Voi olla, että ruoan lämpötila on tarkkaa, haju, maku, väri voi määrittää sitä ruokavalioa. Sitten voi myös olla, että pureskelun ääni esimerkiksi häiritsee, mikä voi olla, että joko muiden ihmisten se pureskelu- ja syömisäänet häiritsee, tai vaikka se ihan se, että se omakin pureskelun ääni häiritsee, niin että se estää sitten syömästä vaikka tietynlaista ruokaa, josta kuuluu semmoinen kova ääni, kun sitä syö. Sitten on tietenkin myös tämmöinen ruokailuympäristön äänet, yleinen hälinä, mikä voi sitten johtaa siihen, että ei vaikka just semmoisiin tyypillisiin opiskelija- tai kouluruokaloihin ei tuntuu, että ei pysty menemään, koska se aistikuormitus on niin suuri siellä, että ruokailutilanteethan ylipäätään on niin kuin hyvin aistiärsykkeitä tuottavia tilanteita, kun niissä on niin kuin oikeastaan melkein kaikille aistimodaliteeteille tulee niitä niin kuin kuormitusta, niin sitten jos siinä on vielä lisäksi päällä se, että ruokailutilakin on jotenkin levoton ja hälisevä, niin sitten se voi johtaa siihen, että se syöminen vaan jää kokonaan välistä. Ja tosissaan myös sitten voi olla vaikea havainnoida näitä oman kehon aistituntemuksia, eli voi sitten vaikeuttaa sitä nälkä- ja kylläisyyssignaalien havainnointia ihan, että voi olla, että ei tiedä huomaa, että on nälkä, tai sitten ei osaa myöskään tietää, että milloin on syönyt tarpeeksi, että milloin on kylläinen. Siellä voi olla monenlaisia niin kuin aistisäätelymekanismien häiriöitä, mitkä sitten haittaa tai tuottaa vaikeutta siihen syömiseen. Sitten näitäkin taidettiin sivuta eilen jossain esityksessä, että nämä ruoansulutuskanavat oireethan on ihan hirveän tyypillisiä autismikirjon henkilöillä. Että niin kuin noin 70% näitä on erilaisia. On refluksia, vatsakipua, hummetusta, monenlaisia niin kuin toiminnallisia oireita. Ja nämä on sitten myös sellainen yksi tekijä, mikä voi tuottaa sitä, että sitä syömistä rupeaa ehkä välttelemään, että pelkää niitä oireita ja ei halua niitä, että rupeaa välttämään joko tietynlaisia ruokia, mitkä ehkä laukaisee niitä oireita, tai sitten ihan kokonaisvaltaisesti rupeaa välttelemään sitä syömistä, mikä myös sekin voi sitten toki johtaa siihen yksipuolisuuteen ja semmoiseen haastavuuteen siinä syömisessä. Tämä on myös kiinnostava tämä bakteerin suolistokanta, mistä on paljon spekuloitu, että mikä sen vaikutus on, että suoliston bakteerithan ylipäätään on monissa niin kuin muissakin yhdistetty mielialaan ja niin kuin aivojen toimintaan ja aivojen niin kuin neurobiologiaan, että tuottaa niitä välittäjäaineita siellä. Ja on joitain havaintoja, että esimerkiksi tietyt antibioottikuurit voi jopa vähentää ihan niitä autismikirjon ydinoireita. Tämä on semmoinen mielenkiintoinen, missä varmasti tulevaisuudessa saadaan lisää kuulla ja lukea, mutta se on varmaan semmoinen vähän kaksisuuntainen, että toisaalta se, mitä syö, niin vaikuttaa siihen suolistoon, ja sitten se suolisto vaikuttaa siihen, mitä kokee, että voi syödä. Semmoinen kehä tulee siitä sitten. Ja sitten on tietenkin toiminnanohjauksen vaikeudet, mitkä on hirveän tavallisia autismin kirjossa, mitkä voi sitten vaikeuttaa semmoista konkreettista ruoanlaittoa, ruokailun suunnittelua, kaupassa käymistä ja yleistä niin kuin arjen hallintaa, mihin se syöminen sitten liittyy. Eli voi olla, että syöminen jää niin kuin vähäiseksi tai suppeaksi tai kapeaksi se ruokavalio ihan siitäkin syystä, että ei vaan keksi, mitä muuta voisi syödä kuin niitä yksiä tiettyjä samoja asioita, mitä joka päivä syö. Ja sitten toisaalta, jos on niitä rutiineja ja rituaaleja, niin sitten tavallaan niiden ikään kuin muuttaminen myös voi olla hankalaa, jos toiminnan ohjaus ylipäätään on hankalaa. Ja tosissaan voi myös olla, että ruokailutilanne itsessään niin kuin on silläkin tavalla kuormittava niin kuin näiden aistijuttujen lisäksi ja muiden lisäksi, että sitten kun siinä pitäisi tehdä samanaikaisesti usein monia asioita, niin sekin niin kuin voi olla haastavaa. Ja voi sitten just vaikuttaa tähän jumiutumiseen erilaisiin ruokamerkkeihin ja tapoihin myös nämä. Ja sitten on motorisia haasteita, mitkä on myös hyvin tavallisia autismin kirjossa, mitkä voi sitten tuottaa sitä, että nieleminen ja pureskeleminen ihan voi tuntua haastavilta ja työläiltä ja jotenkin rasittavilta. Sitten se ruoan käsittely, valmistus, laittaminen, pilkkominen, ruokailuvälineiden käsittely voi niin kuin tuottaa haasteita ja olla jotenkin niin kuin semmoista karkeaa ja sotkuista. Ja ihan itsestään se syömistapahtuma voi olla sotkusta, että ruokaa tippuu vaatteille ja lattialle ja pöydälle, mikä sitten myös voi toisaalta olla sosiaalisestikin niin kuin kuormittavaa, koska yleensä varsinkin, kun ajatellaan, että on aikuinen ihminen, niin ajatellaan, että harvempi aikuinen jatkuvasti vaikka sotkee vaatteensa syödessään, niin se voi tuottaa sitä kuormitusta sitten myös sinne.
Eli tosissaan hyvin monenlaisia haasteita on siellä syömisongelmien taustalla autismin kirjon henkilöillä. Ja nämä kaikki yhdessä voi sitten vaikuttaa ja lisätä alttiutta sitten siihen, että ne voi toisaalta tehdä sitten syömisestä ylipäätään niin kuin kuormittavaa ja haastavaa. Ja sitten voivat lisätä niin kuin alttiutta sille, että just kehittyy sitten se kliininen syömishäiriö. Et eilen just hienosti siinä luennolla tulikin esille se, että tavallaan, että niin kauan kuin ne syömisrituaalit ja syömistavat ei häiritse tavallaan itseä eikä tuota niin kuin sinne arkeen semmoista ylimääräistä haastetta, niin eihän niissä ole mitään haittaa silloin, jos syö vähän erikoisesti. Mutta sitten jos ollaan siinä pisteessä, että se erikoinen syöminen rupeaa selvästi kuormittamaan lisää ja tuottamaan haittaa ja vaikeuttaa niin kuin elämää monella tavalla, niin sitten ollaan jo tavallaan siellä kliinisen syömishäiriön puolella. Sitten muutama slaidi valikoivasta syömisestä autismin kirjoon liittyen. Eli tosissaan hirveän tyypillisiä piirteitä valikoivassa syömisessä on just nämä ruoan koostumukseen liittyvät asiat. Eli on, voi olla, että suosii pehmeätä ruokaa tai just semmoisen tietynlaisen, että voi vältellä vaikka jotain sitkeätä ruokaa tai ruokaa, missä on möykkyjä tai paakkuja tai sekaisin erilaisia ruoka-aineita. Sitten voi myös olla, että on hyvin tarkkaa, että minkä makusta ja hajusta se ruoka on. Ja on myös mahdollista, että välttelee ihan kokonaan joitain ruoka-aineryhmiä, eli just vaikka äärimmäisessä tapauksessa voi olla, että ruoka koostuu pelkästään viljatuotteista, että koska ne on jotenkin semmoisia, että niitä pystyy syömään ja muuta ei. Ja tämän tyyppinen sitten toki voi johtaa monenlaisiin ravintoaineiden puutoksiin, että vaikka sinänsä energiaa saisi ruoasta tarpeeksi. Ja sitten tämä meneekin jo vähän sinne ARFIDin puolelle, mistä myöhemmin sitten kerron enemmän. Ja sitten just voi olla näitä merkkikauppa, pakkaustapa, ruoan asettelutapa, mitkä niin kuin on hyvin tarkkoja ja johtaa siihen valikointiin. Ja tosissaan, niin kuin alussa sanoinkin, että lapsilla ja nuorilla on tehty tutkimusta paljon, tai itse asiassa nuorillakaan juuri, että tässä oli semmoinen, että lapsilla lähinnä oli tehty, että nuorilla ja aikuisillakin löytyy siis ihan yksittäisiä tutkimuksia, mitä on havaittu. Mutta tosissaan on havaittu, että valikoivaa syömistä on autismikirjon aikuisilla paljon, että oli tehty tämmöinen tutkimus, missä oli ollut 65 osallistujaa ja suurin osa osallistujista kertoi, että he pyrkii välttämään uusia ruokia tai jopa pelkää näitä uusien ruokien syömistä. Ja iso osa myös kertoi just sitä, että eivät pidä tietynlaisesta ruoan koostumuksesta, että on hyvin tarkkaa, minkälaista se ruoka on. Ja tosissaan sitten oli toinen tämmöinen laadullinen haastattelututkimus, jossa kaikki osallistujat myös kuvasivat, että syövät jollain tavan valikoivasti ja että ne autisminkirjon piirteet myös vaikuttavat jollain tavoin heidän ruokailuunsa. Kuvasi heistä jokainen. Ja sitten kuvasivat just tätä, että ruokailutilanteet niin kuin tuottaa sitä aistikuormitusta, jota sitten tämä valikoiva syöminen tavallaan vähentää, että kun he syövät valikoivasti sen takia, että he pyrkivät vähentämään sitä kohtaamansa aistikuormitusta. Ja sitten muutama sana välttelykäyttäytymisestä, eli voi just olla, että jos se syöminen on semmoista valikoivaa ja haastavaa, niin sitten se johtaa semmoiseen kokonaisvaltaiseen välttelykäyttäytymiseen, että vältetään ihan kokonaan niitä syömistilanteita. Ja tosissaan varsinkin, jos ajatellaan, että on aikuinen ihminen ja on semmoinen NS-kognitiivisesti hyvätasoinen, niin usein tiedostaa ne syömiseen liittyvät normit ja tavallaan ne säännöt ja tavat, mitä ruokailuun liittyy. Ja sitten kun ei halua kohdata sitä semmoista ikään kuin sosiaalista, tai se ei voi tulla epämukavalla itselle sitten, kun tiedostaa, että toimii hyvin eri lailla, niin se voi johtaa sitten siihen, että ei vaan ylipäätään mennä sinne syömään muiden kanssa, mikä sitten vaikeuttaa niitä sosiaalisia tilanteita ennestäänkin. Ja tämä välttely voi myös liittyä siihen yleisempään semmoiseen oireiden peittelyyn, että ei tavallaan haluta näyttää sitä omaa erilaista toimintaansa, niin sitten se tuottaa, toisaalta se auttaa se välttely siihen, että välttää sen stressaavan tilanteen, mutta toisaalta sitten se eristää ennestään muista ihmisistä. Ja voi sitä kautta sitten lisätä sitä stressiä ja ahdistusta. Ja hankaloittaa just ystävyyssuhteita ja muita sosiaalisia suhteita sitten. Ja tosissaan nämä oikeastaan melkein päällekkäisiä niiden alussa kertomieni asioiden kanssa, mutta just että valikoiva syöminen yleensä liittyy sitten näihin aistitiedon käsittelyn poikkeavuuksiin ja kuormitustilanteisiin ja niihin semmoisiin rutiineihin ja rituaaleihin. Ja sitten on myös pohdittu tämmöistä, että tämmöinen alue kuin aivosaari aivoissa, joka on hirveän keskeinen ruoan maun ja koostumuksen aistimisessa, että siinä olisi niinku semmoisia hyvin spesifejä autismikirjoon liittyviä poikkeavuuksia. Mutta on ehkä enemmän semmoinen spekulaatiotasolla oleva näissä tutkimuksissa oleva aihe. Eli tosissaan valikoiva syöminen voi aiheuttaa monenlaisia haasteita sinne arkeen.
Ja siinä just ehkä se on semmoinen veteen piirretty viiva, että milloin ollaan ikään kuin siinä pisteessä, että sille pitää tehdä jotain ja milloin se menee sinne, että se vaan on tämmöistä ja näin on. Mutta just ehkä seuraavaksi kerron näistä kliinisistä syömishäiriöistä, niin sitten tavallaan kun ollaan niiden puolella, niin sitten ehdottomasti ollaan jo siinä pisteessä, että olisi tärkeää tehdä asialle jotain, että se arki helpottuisi. Eli tosissaan sitten kerron laihuushäiriöstä, eli anoreksiasta. Suomenkielinen nimi on laihuushäiriö, niin pyrin käyttämään sitä sen takia, vaikka anoreksia ehkä on semmoinen tutumpi nimitys monelle. Ja tosissaan ydinoireet on tämä itse aiheutettu painonlasku, joka on aiheutettu välttämällä lihottavia ruokia, miten täällä diagnoosikriteereissä tämä asia kuvataan. Ja sitten kehonkuvan vääristyminen niin, että sairastunut pitää itseään lihavana ja pelkää lihomista. Ja sitten on tämä hypotalamus aivolysäke sukupuolirauhasakselin endokriininen häiriö. Ja tosissaan itse asiassa tämä on jo vanhentunutta tietoa nyt, mikä mulla täällä slaidissa on. Just eilen luin uuden tutkimuksen, missä oli havaittu, että Suomessa jopa niinkin korkea ilmaantuvuus on laihuushäiriöllä kuin 6,4%, mikä liittyy osittain tuohon diagnoosikriteerien väljentymiseen nyt, kun diagnoosijärjestelmää ollaan uudistamassa. Mutta tosissaan se on aika korkea se sen ilmaantuvuus sitten, jos ajatellaan, että 6,4 on, niin kuin se on melkein joka toisella esimerkiksi tavallisella luokalla on joku sitten. Ja tosissaan usein on pitkäkestoinen sairaus, keskimääräinen kesto noin 6 vuotta, ja ennuste on huono edelleen. Korkein kuolleisuus kaikista mielenterveyden häiriöistä, yli 6-kertainen normaaliväestöön nähden on kuolleisuus. Ja vain 1/2 sairastuneista toipuu kokonaan. Eli ennuste ei, ja tosissaan se, että ennuste ei myöskään ole parantunut oleellisesti viimeisen muutaman 10 vuoden aikana. Eli hoitomenetelmät ei tavallaan ole kehittynyt niin, että olisivat pystyneet vastaamaan siihen. Ja sitten kerron, seuraavaksi esittelen laihuushäiriön ja autismikirjon yhteisiä neuropsykologisia piirteitä, ja sen jälkeen sitten kerron vähän laihuushäiriön ja autismikirjon yhdistelmän erityispiirteistä. Eli tosissaan puhutaan tämmöisestä kuin kognitiivinen joustamattomuus, mikä liittyy hyvin läheisesti autismikirjon siihen rutiinien ja rituaalien tarpeeseen. Eli tämän tyyppistä käyttäytymistä on havaittu laihuushäiriöitä sairastavilla, siitä parantuneilla sekä terveillä sukulaisilla. Eli tosissaan se, että sitä on havaittu myös näillä terveillä sukulaisilla, niin kuvaa sitä, että todennäköisesti kyseessä on perinnöllinen piirre, joka sitten altistaa sairastumiselle. Ja hirveän tyypillisiä piirteitä laihuushäiriössä on tämmöiset syömisrituaalit ja rutiinit, eli ihan samankaltaista, mitä tuossa aikaisemmin autismikirjoon liittyen kuvasin, eli voi olla tosi tarkat ruokailuajat, pitää syödä minuutilleen tietyllä kellon lyömällä, tai sitten ei voi syödä ollenkaan. Voi olla vaatimus, että astiat pitää olla tietyt astiat, ja pitää olla vaikka aseteltu tietyllä lailla, tai sitten hirveän tavallista on myös erilaiset liikuntaan liittyvät tosi tarkat säännöt ja rituaalit ja rutiinit. Ja usein myös koko elämä on aika tarkasti semmoista niin kuin rituaalien ja rutiinien ja aikataulujen semmoista pakonomaista sanelemaa. Ja tosissaan tähän kognitiiviseen joustavuuteen liittyy hyvin läheisesti tämä, että toistetaan niitä samoja toimintamalleja silloinkin, kun ne ei enää tuota tavallaan sitä haluttua lopputulosta, että pidetään kiinni ikään kuin väkisin siitä tutusta ja turvallisesta tavasta, vaikka se ei niin kuin olisi enää millään tavalla mielekästä, mikä sitten vaikeuttaa sitä toipumista. Ja myös pakko-oireet on hirveän tavallisia, ja ne myös on yhdistetty huonompaan ennusteeseen. Sitten tämmöinen näkökulma, kun voi ajatella, että laihuushäiriötä sairastavilla on tietynlainen erityiskiinnostus ruokaan ja syömiseen, että jonkun verran on spekuloitu, että tämä voisi tavallaan liittyä samankaltaiseen ilmiöön kuin autismin kirjossa, että ollaan ihan todella kiinnostuneita pakonomaisesti jostain tietystä asiasta, että on hirveän tyypillistä, että laihuushäiriötä sairastuneet lukee, kerää reseptejä, lukee tosi paljon ravinnosta, ruuasta, syömisestä, terveellisyydestä ja tietää myös ihan valtavasti näistä aiheista. Ja tähän semmoinen niin kuin pakko kommentoida tähän väliin, että jonkun verran on myös havaintoja, että alipaino itsessään aiheuttaa tämän tyyppistä käyttäytymistä, mutta toisaalta taas monilla tätä käyttäytymistä on jo havaittavissa niin kuin ennen kuin se paino on laskenut, ja toisaalta myös niillä syömishäiriötä sairastavilla se paino välttämättä ei ole hirveän alhainen, mutta se on semmoinen, mistä jonkun verran kiistellään, että mikä se ikään kuin kumpi oli ensin olemassa. Sitten on sosiaalisen vuorovaikutuksen haasteita, mitkä on myös hirveän tavallisia syömishäiriöitä sairastavilla, että on havaittu puutteita, erityisesti tunteiden tunnistamista on eniten tutkittu, niin siinä on havaittu puutteita laihuushäiriöitä sairastavilla sekä kasvon ilmeistä, eleistä ja äänensävyistä, ja myös mielenteoriassa on havaittu puutteita. Ja on tosissaan havaittu, että nämä tavallaan haasteet löytyy sieltä ihan semmoisista hyvin ikään kuin alhaisen prosessointitason alueelta jo sieltä niin kuin aivorakenteista, niin kuin niitä on tutkittu tämmöisillä herätevastetutkimuksilla, että ne ajatellaan, että ne on siellä jo ei-tiedostetussa niin kuin alueella olemassa.
Ja on myös tehty paljon tutkimusta, missä on havaittu, että ennen sairastumista jo laihdushäiriötä sairastavat on ihan lapsuudessa jo viettäneet niin kuin enemmän aikaa yksin ja tehden tavallaan yksin asioita, esimerkiksi kotiläksyjä kotona tai pelaten yksin jotain pelejä kotona tai ylipäätään olleet niin kuin yksin ja on ollut vähemmän ystäviä kuin verrokeilla ja enemmän myös sosiaalista ahdistuneisuutta. Eli siellä tavallaan se on alkaa sieltä jo lapsuudesta asti semmoisen sosiaalisen vuorovaikutuksen ja niin kuin käyttäytymisen haasteet. Ja tosissaan myös ylipäätään sosiaalisen vuorovaikutuksen kokonaismäärä on vähäisempää. Ja sitten jonkun verran, kun on tehty näitä autismikidon diagnostisia tutkimuksia tutkimustarkoituksessa laihdushäiriötä sairastaville, niin on myös havaittu, että heillä on myös usein vaikeuksia kuvailla ihan, että mitä on ystävyys ja millaisia ihmissuhteet tavallisesti on. Eli hyvin samanlaisia kuin autismikirjon henkilöillä. Sitten on myös havaittu tutkittu empatiaa, eli laihdushäiriössä on ihan samanlailla kuin autismin kirjossakin havaittu, että kognitiivisessa empatiassa on puutteita, mutta ei sitten toisaalta affektiivisessa empatiassa, eli se ero on se, että kognitiivinen empatia on ikään kuin se, että havainnoi niitä toisen mielen liikkeitä ja tavallaan hoksaa, että milloin pitäisi ikään kuin kokea sitä empatiaa, niin jos ikään kuin ei hoksaa sitä eikä havaitse sitä, niin sitten toki on vaikea myös kokea sitä empatiaa, mutta sitten siinä tilanteessa, kun se lopulta hoksaa, niin tavallaan se ikään kuin kokemuksellinen empatia on ihan tavanomaista. Ja tämähän on ihan täysin samanlainen kuin autismin kirjassa myös havaittu. Ja tosissaan myös niin kuin sitä sosiaalista ahdistuneisuutta on tutkittu paljon, edellisessä slaidissakin mainitsin jo siitä, mutta on havaittu, että se niin kuin tunteiden tunnistamisen haasteet altistaa sillä ja toisaalta, että se sosiaalinen ahdistuneisuus sitten altistaa sille laihdushäiriölle. Ja myös tämmöinen kiinnostava yhteys autismin kirjoon, detalje ja oksitosiini, mitä autismin kirjassa paljon on, tai ainakin jonkun verran on tutkittu ja pohdittu sen yhteyttä, niin myös laihdushäiriössä on samaa pohdittu, että mikä sen merkitys siellä on, ja on havaittu, että siinä on poikkeavuuksia. Ja jonkun verran tehty hoitokokeiluja jopa oksitosiinisuihkeilla ja todettu, että ne jonkun verran auttaa sitten. Ja tosissaan sitten oli vielä tämmöinen samankaltainen kanssa, että mikä autismin kirjoon liittyy, että semmoinen niin kuin sosiaalisen palautteen sävyn havaitseminen ikään kuin on haastavaa, että voidaan tulkita väärin, että oliko tämä, niin kuin, tämä sosiaalinen palaute, minkä sai nyt positiivista vai negatiivista vai neutraalia. Siinä on myös haasteita siellä. Sitten on myös hankaluuksia ihan omien tunnetilojen tunnistamisessa ja kuvaamisessa, eli nämäkin hyvin samanlaisia kuin autismin kirjoon liittyvät. Eli aleksitymiaa käytetään termiä tästä. Ja tässä on sitten spekuloitu myös sitä aivosaaren toimintaa, mihin viittasin siellä aikaisemmin, kun puhuttiin niistä autismikirjan jutuista, että siellä on havaittu poikkeavuuksia ja yhdistetty sitten sekä tähän omien tunteiden tunnistamiseen, kun omat tunteethan tavallaan että tunnistetaan, niin täytyy pystyä tulkitsemaan oman kehon viestejä, että tunteethan on hirveän kehollisia, että voi olla, että sydän hakkaa tai tuntuu mahasta joltain tai tämän tyyppisiä, niin ne tunnetilat tulkitaan näistä, niin on ajateltu, että tämä tavallaan se, että oman kehon viestejä ei tunnista, niin vaikuttaa sekä tähän tunteiden tunnistamiseen että toisaalta sitten niin kuin siihen nälkäkylläisyyteen ja ylipäätään laajemmin semmoiseen aistiprosessointiin. Sitten on vielä huomion kiinnittyminen yksityiskohtiin, eli edelleen autismikirjon piirteitä. Tästä on tosin pikkusen ehkä nykypäivänä spekuloitu, että onko tämä niin voimakas autisminkirjassa vai ei, mutta tosissaan, että tämä on semmoinen, mitä syömishäiriössä ainakin on niin kuin havaittu ja kuitenkin ajateltu, että se liittyisi myös siihen autismikirjon piirteisiin, vaikka onkin ristiriitaisempi kuin nämä edelliset asiat, mitä kerroin. Eli tosissaan laihdushäiriössä on ihan tosi tyypillistä, että huomio kiinnittyy yksittäisiin tarkkoihin numeroihin, just jäädään jumiin johonkin painolukemiin, kalorimääriin ja liikuntamääriin, ja ei tavallaan pysty enää hahmottamaan sitä kokonaisuutta sitten ollenkaan, että takerrutaan vaan niihin yksittäisiin pieniin asioihin. Ja tosissaan on ajateltu, että se voisi myös liittyä siihen kehonkuvan vääristymiseen, eli tavallaan jos huomio kiinnittyy korostuneesti vaikka vaan siihen omaan vatsaan, niin sitten ei enää nähdä, että muuten onkin tosi huonossa hoikassa kunnossa muutoin. Ja tässä on vähän samanlainen kuin siinä kognitiivisessa joustavuudessa, että tätä on havaittu niin kuin laihdushäiriötä sairastavilla ja siitä parantuneilla ja myös terveillä sukulaisilla, eli ajatellaan, että kyseessä on periytyvä piirre, joka sitten altistaa sille sairastumiselle. Ja sitten mennään tähän autismikirjo-aspektiin vähän laihdushäiriöön. Eli tosissaan on havaittu, että todennäköisesti laihdushäiriöllä on yhteistä perinnöllistä taustaa autismikirjon kanssa. Eli tosissaan tutkimuksessa on havaittu, että jos on niin kuin lähisukulaisilla esimerkiksi on autismikirjon diagnoosi, niin se lisää henkilön riskiä saada sekä toki autismikirjon diagnoosi, mutta myös laihdushäiriödiagnoosi. Ja toisaalta taas sitten autismikirjon diagnoosin henkilöllä on huomattavasti korkeampi riski saada se laihdushäiriödiagnoosi. Ja tavallaan, että nämä riskit lisääntyy sille ristikkäin, eli kumpikin diagnoosi lisää toisen diagnoosin riskiä.
Ja on jonkun verran tehty myös tämmöisiä alttiusgeenitutkimuksia, missä on havaittu, että on osittain yhteisiä alttiusgeenejä laihuushäiriölle ja autismin kirjolle. Et näitä on ihan yksittäisiä tutkimuksia vasta, että on niin uusi tutkimusaihe, että tässäkin varmaan tulevaisuudessa saadaan lisää tietoa, mutta siellä on havaittu semmoisia yhteisiä geneettisiä korrelaatioita, mitkä altistaa niin kuin kummallekin sitten. Sitten pari sanaa endofenotyypistä, eli nämä piirteet, mistä puhuin, niin on ajateltu, että nämä muodostaisivat laihuushäiriön sekä autismikirjon semmoisen endofenotyypin osittain. Eli endofenotyyppi on semmoinen termi, mitä käytetään psykiatrisessa, erityisesti niin kuin psykiatrisessa sairauksista puhuttaessa, kun tutkitaan semmoisia niin kuin monitekijäisiä niin kuin ilmeneviä sairauksia, jotka ei siis ole niin kuin tavallaan niin kuin yksittäisen geenin aiheuttamia. Eli endofenotyypin kriteerit on, että se on perinnöllinen biologispohjaisten piirteistö, joka altistaa sille sairaudelle. Ja se on jollain tavalla mitattavissa oleva piirre, vaikka se ei suoraan näykään ulospäin. Eli just tämmöiset neuropsykologiset piirteet niin kuin käsittää tämän. Ja myös sit se, että nämä pitää olla havaittavissa myös terveillä sukulaisilla, mutta niin kuin vähän lievemmässä määrin kuin sitten tällä sairastuneella. Ja tosissaan näistä kognitiivisesta joustamattomuudesta ja heikosta sentraalisesta koherenssista on havaittu, että nämä on perinnöllisiä piirteitä ja ajateltu, että ne altistaa sille laihuushäiriön kehittymiselle. Ja on ajateltu, että se mielenteoria myös liittyy sitten tähän endofenotyyppiin myös. Eli tässä on tämän näköinen kuvio, mikä on mukailtu tämmöisen artikkelin pohjalta. Eli ajatellaan, että siellä on taustalla ne geenit, alttiusgeenit, joita on hyvin, hyvin, hyvin suuri lukumäärä näille sairauksille tai oireyhtymille. Ja sitten ne muodostaa tämän endofenotyypin, mikä sitten koostuu näistä neuropsykologisista piirteistä, mitkä sitten tuottaa tavallaan sen ilmiasun, eli fenotyypin, joka sitten voi olla hyvin samankaltaisesta endofenotyypistä, voi ikään kuin seurata sitten sekä autismin kirjo että laihuushäiriö, tai sitten toki kummatkin myös hyvinkin usein. Ja tosissaan autismin kirjoa on tutkittu jonkun verran laihuushäiriötä sairastavilla, ja useinhan on siis näin, että laihuushäiriösairastavilla ei välttämättä sitä diagnoosia ole, mutta sitten kun tutkimustarkoituksessa on tehty tavallaan autismikirjon diagnoosisia tutkimuksia, eli on tehty ADOSTA ja ADI-RA laihuushäiriösairastaville, niin on havaittu siis, että noin 8-30% olisi niin kuin diagnosoitavissa olema autismikirjon häiriö, jota ei ole vielä vaan diagnosoitu. Eli tässä on niin kuin iso tämmöinen diagnostinen puute kyllä. Ja itse tätä myös samaa asiaa tutkinut väitöskirjastoni ja hyvin samankaltaisiin lukemiin on päätymässä siinä omassa tutkimuksessani. Eli, ja mun tutkimuksessa kaikki, joilla on tavallaan ne diagnoosirajat mennyt rikki siellä ADOSTA tehdessä, niin ovat olleet sellaisia, joilla sairaushistoria on ollut siis yli 10 vuotta. Eli on todennäköistä, että tosissaan heillä ehkä, tai ei ole heillä ollut sitä diagnoosia, toki mä en ole tehnyt heille niin kuin kokonaisvaltaisia diagnoosia tutkimuksia, mutta oletan, että niin kuin se, että oltaisiin huomioitu nämä piirteet, niin olisi voinut heitäkin auttaa siinä. Ja tosissaan itse asiassa tähän suuntaan on tehty paljon vähemmän tutkimusta, että kuinka iso osa niin kuin ikään kuin autismikirjon diagnoosin omaavista henkilöistä saa sitten laihuushäiriödiagnoosin, mutta tämän tyyppisiä lukemia löysin sitten sieltä, että 8% oli yhden tutkimuksen perusteella, mutta tässäkin on semmoinen tutkimusaihe kyllä, mitä niin kuin olisi tosi tärkeää enemmän tutkia. Ja tosissaan on havaittu siis, että laihuushäiriötä sairastavilla on ihan tosi paljon keskimääräistä korkeampi todennäköisyys sitten saada se autismikirjon diagnoosi. Ja laihuushäiriötä sairastavilla miehillä tämä todennäköisyys on vielä huomattavasti suurempi kuin naisilla sitten. Ja tässä niin kuin just kuvaan sitä tavallaan sitä ehkä kohtaamisongelmaa voisi sanoa. Eli tavallaan laihuushäiriön diagnoosit kriteerithän on hirveän voimakkaasti tavallaan naissukupuoleen sidottuja. Siellä puhutaan sit kuukautisten poisjäämisestäkin, vaikka se on toisaalta vain niin yksi ilmenemisvaihtoehto sille endokriiniselle häiriölle, mutta se on silti semmoinen, mitä hirveän keskeisenä pidetään. Ja niin kuin edelleen syömishäiriöt yleisesti ajatellaan, että ne on hirveän voimakkaasti niin kuin naisiin liittyvä asia. Eli on todennäköistä, että niin kuin on miehiä, jotka eivät saa asianmukaista syömishäiriödiagnoosia tämän takia. Ja just siinä syömishäiriön tunnistamisessa miehillä voi sitten olla haasteita sekä siellä ihan terveydenhuollon ammattihenkilöillä että toisaalta sairastuneella itsellään, jos sairastunut itsekin ajattelee, että tämähän on tämmöinen naisten juttu. Ja toki sitten niin kuin mun sukupuolisilla voi olla ehkä vieläkin haastavampaa.
Ja sitten toisaalta taas autismin diagnoosikriteerit on alun perin määritelty sille miehelle tyypillisellä tavalla, ja sitten naiset taas usein peittää oireitaan jonkun verran, ja ehkä ne oireet ilmenee vähän eri tavalla. Eli tavallaan on todennäköistä, että on laihdushoidosta sairastavia naisia, joilla ei autismin kirjon diagnoosia ole, vaikka se heillä oikeasti olisi, ja sitten on toisaalta niin kuin autismin kirjon miehiä, joilla ei sitä syömishäiriödiagnoosia ole, vaikka se niin kuin heillä pitäisi olla, että he saisivat apua siihen. Eli tavallaan tämmöinen sukupuoleen liittyvä niin kuin harha tässä tavallaan todennäköisesti on. Ja tosissaan autismikirjo vaikuttaa selkeästi laihdushäiriön ennusteeseen. Eli kaikki tutkimukset, mitä on tehty, näitä ei ihan hirveän suurta määrää ole, mutta ne, mitä on tehty, niin kaikista on löydetty hyvin samansuuntaisia tuloksia. Eli tosissaan ne henkilöt, joilla on voimakkaat joko autismikirjon piirteet tai autismikirjon diagnoosi laihdushäiriötä sairastavista, niin heillä on pidemmät hoitojaksot sekä avopotilaina että psykiatrisella osastolla. Hoitotulokset on huonommat monenlaisilla mittareilla mitattuna. Antipsykoottisia lääkkeitä käytetään enemmän CRT-terapian, eli semmoisen terapian, missä pyritään vaikuttamaan semmoisiin kognitiivisiin toimintamalleihin, eli just näihin, mitä kuvasin vaikka, että pyritään opettelemaan sitä joustavaa käyttäytymistä, niin sen tulokset on huonommat motivaation ja ajattelutapoihin näillä potilailla. Ja lisäksi autismikirjon piirteet myös korreloi laihdushäiriötä sairastavilla masennus- ja ahdistusoireiden kanssa, ja tavanomaiset hoitomenetelmät todennäköisesti ei teho yhtä hyvin. Eli tosissaan on paljon tavallaan on haasteita, mitä sitten ne autismikirjo aiheuttaa ja autismikirjon piirteet siihen hoitoon aiheuttaa. Ja tosissaan myös on havaittu, että laihdushäiriö kroonistuu todennäköisemmin niillä henkilöillä, joilla on myös autisminkirjo, kuin niillä, joilla ei ole. Eli kun siinä alussa sanoin niitä lukemia siitä, että vain puolet parantuu kokonaan tosissaan, niin on todennäköistä, että siellä, jotka ei parannu, niin on vielä enemmän näitä niin kuin henkilöitä, joilla on sitten myös autisminkirjo, kuin niissä, jotka parantuu. Eli tosissaan se vaikutus sinne ennusteeseen on niin kuin hyvin iso ja selkeä. Ja sitten toisaalta on myös mahdollista, että se laihdushäiriö itsessään henkilöllä, jolla on näitä autismikirjon piirteitä tai autismikirjo, niin voimistaa vielä tavallaan semmoista jäykkää käyttäytymistä, koska se alipaino vaikuttaa myös niin kuin aivoihin ihan suoraan sitten monella tapaa, niin tavallaan se tavallaan tuottaa myös vähän semmoisen kehän sitten siihen. Ja sitten tosissaan, niin kuin, että se tavallaan toimintakyky todennäköisesti on arjesta ja elämässä huonompi niillä henkilöillä, joilla on nämä kummatkin diagnoosit. Ja tosissaan on myös havaittu, että mitä voimakkaammat autismikirjon piirteet, sitä heikompi on se toimintakyky, mikä toisaalta ei varmaan ole hirveän yllättävää. Ja tosissaan on myös niin kuin tehty tutkimusta, että on hoitohenkilökunnalla haastateltu ja on koettu, he niin kuin kokevat, että tämän yhdistelmän hoitaminen on myös niin kuin haastavaa. Et siinä on niin kuin, tavallaan tuottaa haasteita se, että syömishäiriöiden hoidot usein perustuu kuitenkin keskusteluun esimerkiksi. Tavallaan, jos se keskustelu ja vuorovaikutuksen luominen on haastavampaa, niin ilman muuta se hoitokin on haastavampaa. Ja esimerkiksi terapian vaikuttavuudestahan tutkimusten mukaan iso osa on tavallaan sen vuorovaikutussuhteen onnistumiseen perustuvaa. Niin jos se vuorovaikutussuhde ei oikein luonnistu, niin se sitten tuottaa haasteita myös siihen hoitoon. Ja sitten toisaalta taas myös syömishäiriöiden hoito tavallaan menetelmät perustuu edelleen hirveän vahvasti siihen oletukseen, että siellä taustalla on ne kehonkuvan esimerkiksi haasteet. Ja sitten jos on autismikirjon henkilö, niin ne haasteet voi olla erityyppisiä, että ne voi olla just niihin rutiineihin ja rituaaleihin ja aistitiedon ärsykkeisiin perustuvia ja semmoisiin tämän tyyppisiin perustuvia, jolloin tavallaan se hoitomenetelmä ei oikeastaan vaikuta näihin, mitkä ne oikeat haasteet on, niin ollenkaan välttämättä. Ja todennäköisesti just on näin, että tarvittaisiin näitä hoitomalleja lisää, ja niin kuin, jotka olisi mukautettu sitten autismikirjon henkilöillä siihen niin kuin heidän tarpeisiinsa. Niin kuin, ja mietitty, että mitkä ne oikeasti ne haasteet siellä on, eikä vaan tavallaan hoidettaisiin sen ikään kuin perinteisen menetelmän avulla. Ja tosissaan, niin kuin äsken jo mainitsinkin, niin tosissaan syömisen haasteet voi ensisijaisesti liittyä sitten näihin käyttäytymisen jäykkyyteen ja rituaaleihin, numeroihin, takertumiseen ja aistitiedon prosessoinnin haasteisiin. Ja tavallaan ne mekanismit siis siellä tavallaan sairauden taustalla, että vaikka se ikään kuin sairaus näyttää ulospäin samalta, niin ne mekanismit, mitkä sitä käyttäytymistä aiheuttaa, niin autismikirjon henkilöillä todennäköisesti on erilaisia kuin henkilöillä, jotka sairastuu laihdushäiriöön tai muuhun syömishäiriöön ilman, että heillä sitten on se autismikirjon diagnoosi. Eli todennäköisesti onkin näin, että tulisi keskittyä hoidossa enemmän niihin autismikirjon ydinoireiden vaikutukseen siellä syömishäiriön taustalla kuin sitten siihen kehonkuvaan itsessään. Ja tässä vielä taas koonti. Eli tosissaan siellä laihdushäiriön taustalla, niin kuin kerroin, niin on näitä käyttäytymisen joustamattomia rutiineja, rituaaleita, sosiaalisen vuorovaikutuksen haasteita
Ja sitten se yhdistelmä, että on autismin kirjo ja alaihuushäiriö, niin tuottaa sitä kroonistumista ja huonompia hoitotuloksia. Ja tosissaan tämä kysymysmerkillä oleva tämä hoitomenetelmä on sellainen, mihin kipeästi kaivattaisiin kyllä niin kuin ehdottomasti lisää tutkimusta ja lisää menetelmiä. Ja tässä on vielä tämä geenit endofenotyyppi-fenotyyppikuva, eli tavallaan nykyhoitomallithan kohdistuu pitkälti tuonne fenotyyppikohtaan, eli tavallaan hoidetaan sitä käyttäytymistä, mikä nähdään. Eli sitä semmoista, niin kuin, just sitä tavallaan syömisen selkeitä syömisen rajoittumista ja syömiskäyttäytymistä ja tavallaan useista kehonkuvaa, mikä tästä nyt puuttuu, mutta ne on niin kuin ne, mihin se hoito kohdistetaan. Mutta oikeastihan tehokkainta olisi siis kohdistaa se hoito siihen kohtaan, mitkä on ne siellä taustalla vaikuttavat asiat sitten, mutta tämän tyyppistä tarvittaisiin ehdottomasti tutkimusta ja hoitomenetelmiä. Sitten kerron vähän tästä ARFIDista. Eli tämä on tosissaan sellainen diagnoosi, mitä ei Suomen diagnoosijärjestelmä ICD-10 tai 11, mikä sitten kohta on tulossa, niin kumpikaan ei tätä, tai en ole ihan varma tunteeko 11, mutta ICD-10 ei ainakaan tällä hetkellä tunne tätä. Eli Suomessa, jos tavallaan on tämän tyyppistä haastetta, niin se menee ikään kuin sinne epätyypillisiin syömishäiriöihin. Mutta DSM-5, joka on tosissaan siellä Yhdysvalloissa käytössä ja tutkimuksessa paljon käytetään, niin kuvaa tämän tyyppisen syömishäiriön. Ja tässä on siis keskeistä tavallaan samantyyppinen oirekuva kuin laihuushäiriössä, eli se syöminen on niin kuin liian vähäistä tai niin kuin huomattavan rajoittunutta. Mutta kehonkuva ei ole vääristynyt, eli tästä tavallaan puuttuu se ydinoirekriteeristö sieltä. Ja tosissaan se syömisen vähäisyys johtaa sitten niin kuin joko painon laskuun tai psykososiaalisiin rajoitteisiin, ravintoaineiden puutoksiin tai täydennysravintoaineiden tarpeeseen. Ja tästä niin kuin jonkun verran on keskusteltu, että mihin se raja just vedetään, että jos ajatellaan semmoista autismin kirjoon liittyvää semmoista NS-tavallista rajoittunutta valikoivaa syömistä ja sitten tämmöistä, että olisi niin kuin puhuttaisiin tämän tyyppisestä syömishäiriöstä, niin sehän on toki ihan veteen piirretty viivaa, liittyy sitten juuri siihen, että kuinka paljon se haittaa sitä arkea ja niin kuin muuta elämää. Mutta tämä ARFID voi niin kuin yksi mihin tätä voi tavallaan tuottaa, on nämä aistiyliherkkyydet, eli niihin liittyvä se rajoittunut syöminen, jotka sitten tavallaan tuottaa just niitä, mitä tuossa alussakin puhuin, että se ruoan koostumus, maku, haju, väri, lämpötila, ulkonäkö voi niin kuin vaikuttaa siihen, että miten syödään. Ja tämän tyyppinen on niin kuin yleensä alkanut luonnollisesti silloin lapsuudessa ja on sitten hyvin pitkäkestoista ja melko haastavaakin voi olla hoitaa. Sitten voi olla sitä, että pelätään, että syöminen aiheuttaa jotain negatiivista. Eli tämän tyyppisessä usein on sitten taustalla esimerkiksi joku, voi olla joku traumakokemus tai voi olla joku niin kuin tämmöinen pelko, mikä sitten just voi olla esimerkiksi tämmöinen ruoansulatuskanavan oireiden pelko, mitä myös siellä alkupuolella kuvasin, mikä autismin kirjoon voi ehkä eniten näistä liittyä. Tai sitten tosissaan, että on ollut joku läheltä piti tukehtumistilanne, mikä sitten johtaa siihen, että sitä syömistä vältellään tavallaan sen samankaltaisen tilanteen pelossa. Ja sitten tässä on toisaalta se, että se hetkellinen välttely voi helpottaa sitä pelkoa, mutta toisaalta sitten taas niin kuin tavallaan sitä korjaavaa kokemusta siitä, että ei tähän asiaan nyt kuolekaan, niin ei pääse syntymään. Mikä sitten voi vaikeuttaa niin kuin ja tuottaa äärimmillään mentynä sen, että syö vaikka vain nestemäistä ruokaa, mikä ymmärrettävästi sitten arkea haittaa melko paljon. Tämän tyyppinen ehkä sitten, että tavallaan se syömistä ei koeta kiinnostavana tai voi olla niin kuin haasteita siinä nälkäkylläisyyssignaalien niin kuin kokemisessa, niin ehkä voi liittyä sitten just sen tyyppiseen niin kuin myös siihen aistipuolen ärsykkeisiin, että jos koetaan, että se syöminen niin kuin ei, tai se ei vaan niin kuin ole sitä vaan kiinnostuttu, että se on jotenkin vähän niin kuin toisarvoista hommaa. Ja siihen myös usein liittyy sitten semmoinen, että ei ehkä haeta semmoista mielihyvää oikein muiltakaan elämän alueelta välttämättä, että siellä voi olla sitten semmoisia neurobiologisia haasteita taustalla tämän tyyppisten asioiden kokemisessa. Ja tosissaan ARFIDin kliinisestä kuvasta, että tässä niin kuin ehkä erona laihuushäiriön erityisesti, että suurempi osa sairastuneista on poikia ja miehiä, ja on, joissain tutkimuksissa on havaittu, että alkaisi nuorempana kuin muut syömishäiriöt, mutta tässäkin on pikkusen ristiriitaista tietoa, että tämä on vielä aika uusi diagnoosi, että todennäköisesti tämänkin tavallaan tämän kuva ja ne, että miten se ilmenee ja millainen ennuste on, niin tarkentuvat kyllä tässä niin kuin muutamien vuosien kuluessa, mutta vielä on aika vähän tietoa. Ja tosissaan tähän liittyy hyvin läheisesti kuitenkin tämä niin kuin pelko uusia ruokia kohtaan, eli tavallaan hyvin samankaltainen ilmiö, just kun siellä autismikirjon niin kuin piirteissä on. Ja se voi liittyä sitten semmoiseen yleisempään, just tämmöiseen, että ei haluta kokeilla uusia asioita ja vältellään uusia tilanteita ja uusia kokemuksia. Ja toisaalta myös tähän ARFIDiin liittyy enemmän niin kuin monenlaisia somaattisia ongelmia, esimerkiksi ruoansulatuskanavan ongelmia kuin muihin syömishäiriöihin, mitkä sitten todennäköisesti just altistaa ja ylläpitääkin sitä.
Ja sitten on myös tavallaan mahdollista, että on monenlaisia tavallaan taustasyitä siellä, että ei välttämättä ole niin, että on vaan se yksi syy, minkä takia sitä syömistä välttelee, vaan tavallaan niin kuin siinä autismin kiidon haasteissakin, niin se on todennäköisesti voi olla monitekijäistä se syömisen välttely. Ja on tosissaan kuvattu tai arveltu oikeastaan ehkä enemmän, että tämä ARFID olisi yhtä yleinen kuin muutkin syömishäiriöt, mutta että siitä on niin kuin enemmän arveluja ja tosissaan tästähän ei esimerkiksi Suomen tai Pohjoismaissa ei vaikka ole tietenkään minkäänlaista tutkimusta tällä hetkellä tehty, koska tätä diagnoosia ikään kuin ei virallisesti ole olemassa. Eli tosissaan, jos täällä Suomessa vaikka ihminen, jolla on tämän tyyppinen oirekuva, niin todennäköisesti joko ei saa diagnoosia, saa virheellisesti laihdushäiriödiagnoosin tai sitten saa epätyypillisen syömishäiriödiagnoosin. Ja tosissaan, niin kuin sanoinkin jo tuossa aikaisemmin, että on havaittu, että alkaa keskimäärin nuorempana. Ja toisaalta myös ehkä tämä kuvaa tätä diagnoosien puuttumista ja diagnoosin uutuutta, että sairauden kesto on yleensä ollut jo pitkä siinä vaiheessa, kun ikään kuin hoitoa haetaan. Haetaan sitten. Ja tosissaan tämä luku on vielä suurempi kuin laihdushäiriössä, eli on mahdollista tai on todettu tutkimuksissa, että jopa niin kuin siis ARFID-diagnoosin saaneista jopa niin kuin melkein kolmasosalla olisi sitten autismikirjon häiriö. Tämä ei toisaalta varmaan ole hirveän yllättävää, koska nämä piirteethän on ihan tosi samanlaisia. Ja niin kuin tavallaan ne ARFIDille altistavat tekijät sitten on niin kuin hyvin samoja, mitkä on autismikirjolle tyypillisiä tekijöitä. Ja tämä on kanssa sitten ehkä semmoinen, että vaikka tämä ei ole virallinen diagnoosi Suomessa tällä hetkellä olemassa, niin monilla just sitten, kun ollaan autismikidon henkilöistä puhutaan, niin heillä on monesti tämän tyyppisiä haasteita, mitkä varmasti sitten näiden haasteiden hoito parantaisi sitä elämänlaatua ja toimintakykyä arjessa. Eli tässä taas konti taas. Eli tosissaan on huomattavan yleinen autismikidon henkilöillä. Liittyy usein aistiprosessoinnin poikkeavuuteen tai pelkoon siitä, että syöminen aiheuttaa jotain negatiivista. Voi olla myös kiinnostuksen puuttumista syömistä kohtaan ja hoitamattomana on pitkäkestoinen. Ja usein liittyy erilaisiin somaattisiin ongelmiin sitten myös. Sitten muutama sana vielä muista syömishäiriöistä ja sitten onkin kysymyksille vähän aikaa vielä tässä. Mä olin näköjään nopea. Eli tosissaan muita syömishäiriöitä on tämmöinen kuin ortoreksia nervosa, mikä ei myöskään ole virallinen diagnoosi, mutta usein puhutaan semmoisesta NS-liian terveellisestä syömisestä, eli tavallaan se syöminen toteutetaan niin kuin hyvin joidenkin semmoisten tiukkojen sääntöjen tai systeemien tai pakonomaisten kuvioiden mukaan. Ja tätä on ajateltu, että autismikirjon henkilöllä voisi just liittyä vähän tämmöiseen erityiskiinnostustyyppisyyteen tai sitten toisaalta siihen, että halutaan järjestää se elämä semmoisen niin kuin mekaanisen systeemin tai semmoisen tarkan rutiinin ja rituaalin mukaan, että on vaikka suunniteltu just niin kuin eilen kuultiin siihen Paula Tillin liittyen, että on suunnitellut vaan jonkunlaisen systeemin ja laskenut, että ne ravintoaineet sieltä tulee ja syövään tarkasti sen systeemin mukaan. Ja tämä voi sitten toki johtaa niin kuin monenlaisiin haasteisiin ja voi johtaa niin kuin painon laskuun ja sitten laihdushäiriöön myös. Ja toisaalta voi olla tuottamatta elämää stressiä, mutta voi olla, että tuottaa myös sit niin kuin sitä toiminnan jäykkyyttä ja hankaluutta ja lisää sitä. Sitten on ahmimishäiriö eli bulimia, joka sitten on tavallaan tämän tyyppinen, että on toistuvia ahmimiskohtauksia ja sitten sen jälkeen kompensaatiokäyttäytymistä, joka sitten tavallaan, jolla estetään ikään kuin se lihottava vaikutus. Ja tätä on jonkun verran tutkittu, että on näitä samoja neuropsykologisia piirteitä kuin laihuushäiriöllä, eli on havaittu niin kuin sekä sairastavilla että sukulaisilla tätä kognitiivista joustomuutta ja tunteiden tunnistamisen ongelmia ja heikkoa sentraalista koherenssia. Tätä on niin kuin vähemmän tutkittu ja en itse asiassa löytänyt yhtään tutkimusta, mistä olisi tutkittu selkeästi niin kuin yhteyttä autismin kirjoon. Että ADHD:hen yhteyttä on tutkittu enemmän ja siihen on löydetty niin kuin selkeä yhteys, mutta autismin kirjoon on tutkittu tosi vähän yhteyttä. Mutta usein todennäköisesti sielläkin jonkun verran se riski lisääntynyt on, koska ne samat neuropsykologiset piirteet siellä taustalla on havaittu. Mutta toisaalta tutkimusta on tosi vähän. Sitten on myös ahmintahäiriö. Tämäkään ei itse asiassa Suomessa ole virallinen diagnoosi, vaikka tätä ikään kuin tosi paljon käytetään Suomessa semmoisena diagnoosin kaltaisena. Niin tämä tässä on toistuvia ahmimiskohtauksia, jotka se tyypillisesti johtaa ylipainoon, eli siellä ei ikään kuin ole sitä kompensaatiokäyttäytymistä. Ja erityisesti autisminkirjon henkilöillä taustalla voi sitten olla niin kuin siihen syömiseen liittyviä semmoisia pakko-oireita tai pakonomaisia tarpeita, että ikään kuin neurotyypillisillä ajatellaan, että se
tavallisesti liittyy erityisesti tunteiden säätelykeinona, mutta sitten on niin kuin spekuloitu, että autismin kirjoon liittyvänä tämän tyyppinen oire, että sielläkin varmaan on ehkä erityyppiset taustamekanismit kuin siinä laihuushäiriössä samalla lailla, että ikään kuin ilmiasu on sama, mutta taustamekanismit sitten eri. Sitten on nämä epätyypilliset syömishäiriöt, mihin olen viitannutkin pariin kertaan, eli näihin tosissaan Suomessa menee hyvin moni näistä, eli kaikki muut paitsi laihuushäiriö ja ahmimishäiriö. Ja usein näissä on erilaisia syömishäiriöoireita, mutta minkään tietyn häiriön kriteerit ei täyty, mutta siitä huolimatta usein ne vaikuttaa paljon siihen elämän laatuun ja vaikuttavat siihen ja tuottavat niin kuin haasteita arkeen. Eli tässä vielä koonti syömishäiriöistä, että mitä näitä on ja mistä puhuttiin. Eli tavallaan ne epätyypillisiin menee sitten noi kaikki muut tällä puolella ja Suomen diagnoosijärjestelmä tuntee nämä kaksi vaan ikään kuin tämmöisinä tyypillisinä, joista tämä laihuushäiriö sitten on se, mitä erityisesti yhdistää autismin kirjaa, samoin tuo ARFID tuolta. Sitten mulla on vielä yhteenvetona, eli tosissaan, jos jotain muistatte tästä, niin toivon, että se on tämä. Eli autismin kirjaan liittyy hyvin monenlaisia syömisongelmia, ja nämä syömisongelmat on hyvin monitekijäisiä, ja niihin vaikuttaa keskeisesti autismin kirjaan ydinöireet, eli ne sosiaalisen vuorovaikutuksen haasteet, joustamaton käyttäytyminen, aistipoikkeavuudet. Ja tosissaan erityisesti valikoiva syöminen on tavallista, ja sekä lapsuudessa, ja alkaa usein sen lapsuudessa, ja usein jatkuu aikuisuuteen sitten, ja voi sitten rajoittaa sitä arkea. Ja autismikirjon henkilöillä on myös ihan huomattavasti tavallista suurempi todennäköisyys sairastua näihin kliinisiin syömishäiriöihin, erityisesti laihuushäiriöön ja ARFIDiin, todennäköisesti muihinkin, mutta niitä on tutkittu niin vähän, että niistä on hankala sanoa mitään semmoista selkeää vielä sitten. Ja tosissaan sitten näihin kliinisiin syömishäiriöihin liittyy autismikirjon henkilöillä nämä erityispiirteet, eli nimenomaan se, että se oireiden taustamekanismit todennäköisesti on erityyppiset, jotka sitten voi vaikeuttaa siis syömishäiriöstä toipumista ja huonontaa syömishäiriön ennustetta ja hoitotulosta ja vaikeuttaa sitä hoitamista. Ja olisikin tosi tärkeää, että autismikirjon piirteet huomioitaisiin syömishäiriöitä hoidettaessa sitten. Kiitoksia.